tällaista maistia, siellä ei nyt vannomaan mene, mutta saattaa olla. Täällä kirjamessuilla on huomenna Jonna Pulkkinen. Hän on kirjoittanut Jaloviina ja Paloviina historia. Ja haastattelen Jonna. Ja luin tietysti viinahistoriaa. Ja sitten luin sinun Trippi ihmemaahan kirjan huumeiden kulttuurihistoriasta. Ja näiden molempien kirjojen, molemmat kirjat luettua, niin tuli vähän sellainen olo, että kylläpä ne ihmiset tuntuu kautta aikain osanneet laittaa päänsä sekaisin huumeilla ja viinalla. Joo, kyllähän se niin, että inhimillisessä kulttuurissa ei ole mitään sellaista yhteisöä, joka ei olisi jollain tavalla kemiallisilla aineilla niin jollain tavalla laittanut tajuntaan sekaisin. Että alkoholi on tietysti se tunnetuin nykyään, ja sitä on toki siis alkoholin käyttöön hirveän vahva keksintö, että olutta on tehty varmaan 6000 vuotta, ja viinikin juuret hukkuu sen esihistoriaan. Mutta niiden ohella on sitten tietysti näitä muita, joista varsinkin niin kuin Hopium ja Hasis on ollut ne yleisimmät täällä Välimeren alueella, joka on se, jossa ne kulttuurit, jotka paremmin tunne. Ja toki sitten muualla, esimerkiksi Etelä-Amerikassa on käytetty kokkaa ja myös katin käyttö on hirveän vanhaa tuolla Arabian Niemimaalla ja Afrikan sarvissa. Että tuntuu siltä, että niin se siihen tietenkin, ne meillä sanottu, että siihen on käytetty sitten sillä alueella, missä on jotenkin niin hankeita ja kylmä, että viitiksi, missä ei kasva. Siellä on sitten perinteisesti syöty myöskin siihen, että aina jotain on tullut haluttu. Kuinka vanha juttu huumeet on? Mistä lähtien niitä on käytetty? No siis sanotaan niin päin, että me emme tiedä aikaa, jolloin niitä ei olisi käytetty. Eli meillä on jo ihan esihistoriallista ajalta on kaikenlaisia hautalöytöjä, joissa on löytynyt sen hampusta, opin punikosta, jäänteitä ja myöskin ihmisten elimistöstä on löytynyt tällaisia esimerkiksi suomuumioita ja muita, joita vatsalaukkoa on pystytty tutkimaan. Niin myöskin tiedetään myöskin, että ihmiset söivät aineita, etteivät noin vaan. Siis hampuhan kasvaa villinä ja niitä kasvaa oppiin tietyllä alueella, että se ei sinänsä niin todistaisi mitään, mutta kun niitä on selvästi koottu ja niitä on syöty, niin voidaan päätellä, että jo esihistoriallisena aikana on huumeita käyty. Sitten jos ajatellaan puolestaan, että huumeet on tyypillisesti samalla myöskin lääkkeitä. Eli valtaosa huumeista on käytetty sekä lääkinnällisesti että viihdekäyttöön. Ja tuosta lääkinnällisestä käytöstä meillä on jo kunnollisia tuollaisia tekstitodisteita jo ihan tuolta muinaisesta Mesopotamiasta alkaen, kun sieltä neljän melkein 50 vuoden takaa ei ihan sinänsä ymmärrä, mutta reippaasti sinne 4000 vuoden päähän päästään kipulääkkeen, särkylääkkeenä näiden aineiden käytössä ja sitten niiden viihdekäyttö. Se on ehkä se, mitä on aina sitäkin ollut varmasti, mutta sitten siihen päästään käsiksi vasta oikeastaan kirjallisten teosten kautta. Meidän ei esihistoriasta tiedetä, miksi ihmiset niitä käyttää, vaan ehkä tiedetään, että niitä on käytetty, mutta lääkintään, rituaaliin vai viihdekäyttöön sitä on vaikea sanoa. Mutta sinne viihdekäyttöön, kun me päästään 1000 vuoden päähän. Eli jo vuodesta 1000 eteenpäin meillä rupeaa olemaan huumeiden viihdekäytön kuvauksia. Ensin pienempiä ja sitten myöhemmin hyvinkin yksityiskohtaisia. Ja niin kuin sanoitkin tuossa aikaisemmin, niin eri maanosissa on eroa siitä, että mitä ja miten huumeita on käytetty. Voiko kuitenkin eritellä, että mitkä on idän huumeita, mitkä lännen, vai riippuuko se sitä ilmastosta? Tai? No se riippuu tietysti paljon ilmastosta ja siinä on muutamia sellaisia perussääntöjä, että jos ajattelee tätä Välimeren aluetta, niin siellä on opin ollut kautta aikojen se ehdottomasti yleisin ja Hasis on ollut se toinen yleinen. Ja kyllä on dominoinut myöskin näillä Intiallakin aineita, että tämä vanha manner on käyttänyt näitä. Sitten tosiaan tuolla pohjoisempana niin kuin Siperian alueella, niin nämä kasvit, jotka ei kasva tai ehkä vahvemminkin, niin, tai siis kun ne kasvaa, mutta niiden, missä on näitä huumaavia ainesosia hontoa paljon vähemmän, eli ei kannata viljellä hamppua tai oppiinpunikkoa niin luonnon menetelmillä, jossa on hyvin Rovaniemen korkeudella, että kyllä sieltä hamppu kasvaa, mutta siitä sitten kannattaa näitä jyrkkisäkkejä punoa, eli se ei ole sitten tosiaan potentteja. Ja sen takia se esimerkiksi Siperian alueella on käytetty sieliä. Enikään tässä läntisessä Euroopassa, niin sinne mennään sinne Uralin taakse, niin siellä ja sitten ehkä jossain määrin satunnaisesti Venäjällä laajemmin, mutta erityisesti sitten siellä Siperian alueella. Aina kun mennään Kamchatkalle asti, niin siellä. Sitten puolestaan Etelä-Amerikan tällainen suuri huume on ollut koka. Ei vielä kokaiini, se kehitettiin laboratorioissa, mutta kokapensaan lehdet on ollut sellaisia, että jos on konkistadorit eli valloittajat tuli sitten 1400-1500-luvun taitteessa sinne Etelä-Amerikkaan, niin jo silloin heiltä tuli jättiä jälkeensä kuvauksia alkuasukkaiden kokapensaan lehtien syömisestä. Ja taas jos mennään siellä sitten Pohjois-Amerikkaan, niin siellä puolestaan on käytetty meskaliinia sisältäviä kasveja, eli lähinnä ennen kaikkea
kaikkien peyoteen kaktusten, jossa vaikuttava ainesosa-asiakkaista myöhemmin järjestetään meskaliiniksi. Eli pikkusen erilaisia eri alueilla, ja, mutta tämä vanhan maailman suuret jutut oli oppinut haseessa. Tässäkin kirjassa puhutaan huumeen syöjistä, että huumeet on siis syötävässä muodossa, niitä on pureskeltu. Joo, siis sehän on sellaista, että nykyään me tietysti ajatellaan joko, no ehkä oppiumia ajatellaan, ja joita muita aineita ajatellaan tästä polttavana aineena, ja se on tapa, joka levisi hyvin hitaasti Eurooppaan, niin kuin 1800-luvun loppua kohti Kiinasta. Kiinassa oli poltettu aikaisemmin oppiumia, ja sitten toisaalta tuli sitten just 1800-luvun lopussa myöskin suonen ensin ihonalaiset huumeiden nauttimista myöhemmistä suonen sisäiset, siitä vielä kehittyneenä muotona, ja on tavallaan nämä nykyajat tällaiset, että ehkä ensin tulee mieleen. Sen sijaan, jos mennään sitten sinne historiaan, tuon kirjahan käsittelee nimenomaan huumeiden kulttuurin historiaa, eli liikun siellä enemmän 1800-luvulla kuin nykypäivässä, niin siellä on kaksi huumeiden tällaista normaali käyttötapaa. Eli toisaalta huumeita syötiin, ja usein kun esimerkiksi hasiksen maku on aika kitkerä, niin sitä, se oli tavallaan sitten sokerileipurin bisnistä hoitaa, että se huume makeinen ei maistu niin karvaalta ja niinpä. Esimerkiksi meillä on ihan tietoja Egyptissä, 1200-luvulla olleesta sokerileipurista, jonka suosikki tuote oli hasismakeiset, joita sitten niin kuin jonotettiin oikein ostamaan. Ja ne, siis siinä on laitonta, niin sen takia niitä saatettiin ihan julkisesti sitten myydä ja kuluttaa. Ja tällä tavalla siis huumeita kyllä näitä puhtaanakin syötiin, mutta hyvin usein myöskin johonkin sekoitettuna, mahdollisesti yli sokeriin, sieltä tehtiin tällaisia makeisia niistä. Ja toinen on sitten tietysti se, että huumeita myös juotiin. Eli varsinkin lännessä oli hyvin yleistä, siis Eurooppaan. Euroopassa oli hyvin yleistä se, että oopium tarjottiin niin sanottuna laudanumina, joka on alkoholin liuotettua oopiumia. Eli välillä on sitten myöskin ruvettu spekuloimaan, että kun meillä on näitä kuvauksia huumeiden käytöstä, erityisesti vierotusoireista 1800-luvulla, niin välillä on vähän nykyään lääkärit herättäneet epäilyksiä, että se vierottuminen tuli siitä laudanumin alkoholista, koska sitäkin tuli nautittua siinä samaan. Eli se oli tavallaan vähän tällaista sekakäyttöä. Niin ja oliko se vielä 1800-lukua, kun vanhemmat saattoi lähettää lapsia ostamaan kaupasta palan oopiumia? Joo, siis huumeethan oli täysin kutakuinkin niin vailla mitään kontrollia 1800-luvun loppupuolelle asti. 1870-luvulta alkaen niitä ruvettiin jonkin verran kontrolloimaan. Ensimmäinen maailmansota toistuva enemmän lainsäädäntöä, ja toinen maailmansota toistuva kriminalisoinnin mukana. Ja niinpä oikeastaan se huumeiden klassinen kausi Euroopassa oli juuri 1800-lukuista paljon tuossa kirjassa nimenomaan kirjoitankin, ja silloinhan huumeet oli siis, ne oli täysin vapaita koko ketjussa, eli siis niiden tuottaminen, ostaminen, välittäminen, myyminen ja käyttäminen oli kaikki ihan vapaata, joka tarkoitti sitä, että esimerkiksi oppiin, joka olisi Euroopan päähuume pitkään, hasis ehkä kilpailisen kanssa, mutta jäi kuitenkin kakkoseksi, niin oppiin me sai ihan vapaasti ostaa sitten kaupasta kuka tahansa, mihin käyttötarjoitukseen tahansa, ja vastaavasti myyjiä oli hyvin monenlaisia, eli myyjinä niitä huumeita myytiin lähikaupoissa, siis oppimme erityisesti, niitä myytiin lähikaupoissa, pubeissa, saattoi niin tilata, että ottaisin kiitos tuopin parasta laagerianne ja sitten pieni pala oppimia siihen sivuun. Ja nimenomaan niitä käytettiin niin samalla tavalla, kun esimerkiksi giniä käytettiin, että saatettiin just, oli rahat vähissä, niin oli halvempaa ostaa oppimia, kun juoda hyvää olutta ja sitten näkyy selvästi tämä korrelaatio, kun talous menee alaspäin, niin oppiin rupeaa syrjettämään alkoholia, ja sitten taas palkat nousee, niin alkoholia rupeaa syrjettämään oppiutetta. Ja varsinkin Brittein saarien käyttö on aika paljon tutkittu. Ja tosiaan, niin kuin sanoittiin, niin vastaavasti sitten kuka tässä niitä saattoi ostaa. Ja yksi sellainen pikantti yksityiskohta, joka minua itseäni tuota kirjaa kirjoittaessa huvitti, kun se mulle paljastui, oli se, että Englannissa aika usein oli nimenomaan lasten asiakki päästä kauppaan ostamaan oppiutta. Eli se tyypillinen tilanne oli se, että kun mummo vähän kolotti ja äidillä oli ruoka kesken tai jotain pienempiä sisaruksia hoidettavana, sitten sanottiin jollekin 10-vuotiaille tenavalle, että kuulta, että tässä on sinulle 2 penniä, että kipaisipa tuosta kulmakaupan sedältä ostamassa sitä 2 pennillä oppiin. Sitten lapsi meni sinne ostoksille ja sai sen oppiimensa ja se käärittiin siistiin pieneen pakettiin, jossa kiinteänä ostettiin. Ja sitten se tuotiin kotiin ja sitten mummo oli tyytyväinen, kun sai sitten sen päivän oppiimensa. Ja siellä oli myöskin, kun nyt tähän eksyin puhumaan tästä, niin vielä jatkan sen verran, että juuri se huumeiden käyttöprofiilihan oli hyvin erilainen. Sitä käytettiin 1800-luvulla niin kuin ikään kuin vauvasta vaariin, eli se oli hyvin laaja, laajalle levinnyt sekä yhteiskuntaluokissa että ikäryhmissä.
Mutta sitten se tyypillinen huumeiden käyttäjä oli tohon aikaan nimenomaan keski-ikäinen tai vanhus ihminen. Eli vähän tuli niitä kolotuksia sinne ja kolotuksia tänne, niin ensinnäkin tosiaan autettiin oppiimia vähän niin kuin siihen kolotukseen ja jossain vaiheessa sitten saattoi vähän se oppiminen kolotus ja unohtuakin. Tuli niin muun muassa mukavaa ottaa se pieni laudanon ryppy, että sitten jaksoi nukahtaa, ettei sitten se luuvalo vaivannut niin kauan. No kun mummot ja vaarit ja vähän nuoremmatkin huumeita käytti, niin näitä, niin tuntuu, että se oli hirvittävän yleistä. Oliko se? Se oli erittäin yleistä, että jos niin siis näitä käytössä eri tasoja, että jos ajatellaan oppimin käyttöä yleensä, niin voi sanoa, että on pääsääntöistä jokainen käytetyntäisistä ollut Euroopassa niitä, mutta niitä käytettiin eri tavalla, eli oppimin oli perus särkylääke, johtuen ihan siitä, että tällaisia tehokkaampia täsmälääkkeitä ei ollut vielä kehitetty siihen aikaan, että se oli ihan oppi, oli se tehokkain, paras ja vaarattomin särkylääke, mitä oli. Sillä tavalla varmasti sitä käytti niin kuin lähes kaikki elämässä varrella jossain vaiheessa. Mutta sitten myös tämä viihdekäyttö oli aika laajaa ja laajalle levinnyttä ihan yhteiskuntaluokien halki, että sitten myöskin tosiaan, kuten sanottu, niin ikäryhmikin, että se ei ole mikään nuorten asia päinvastoin, niin vanhemmissa ikäluokissa on varmaan enemmän huumeita tällaisia viihdekäyttöjä. Mutta se, mikä on tietysti mielenkiintoista, on se, että läheskään kaikki tästä käytöstä ei ole millään tavalla väärinkäyttöä, eli varmasti sitäkin esiintyi, ja siis tiedämme, että sitä esiintyi, mutta oli myöskin paljon sellaisia satunnaiskäyttäjiä. Että esimerkiksi tiedämme lähes varmasti, että hänen majesteettinsa kuningatar Victoria käytti aina välillä hasista. Siitä on säilynyt nimittäin hänen lääkärin, siis semmoinen hovilääkärin tieteellinen artikkeli, jossa hän suosittelee hasista niin kuin krampeista ja unihäiriöistä kärsiville vanhoille kärttymisille potilaille. Ja kuvaus on nakutettu hänen tärkeimpään potilaaseensa ja näyttää siltä, että kuningatar Victoriakin niin silloin tällöin otti hiukan hasista. Ja se oli todella tänään yhteiskunnallisesti täysin hyväksytty, että esimerkiksi aikanaan kun koka levisi, sehän tuli vähän myöhemmin, Euroopan 1800-luvun loppupuolella kokan käyttö yleistyi, niin silloin ruvettiin tekemään myöskin tällaista koka-viiniä. Ja varsinkin tällainen Mariani-niminen italialaistaustainen, mutta Pariisissa työskennellyt valmistajani rupesi markkinoimaan hyvin tehokkaasti tätä omaa Marianin viiniään, jossa siis yksi ainesosa on koka. Ja hän sitten niin rupesi hankkimaan näitä lausuntoja, positiivisia lausuntoja niin eri kuuluisilta henkilöiltä, ja hän sai muun muassa kahdelta Yhdysvaltain presidentiltä, yhdeltä paavilta sekä useilta kuninkailta sellaisia mainoslauseita, että en tiedä miten ne tarkkaan menivät, mutta sen tyyppisesti, että kun Vatikaanissa kristikunnan asioiden hoito väsyttää, niin otan siemauksen Marianin viiniä. Taas rupeaa sitten sielut kiirastuneesta vapautumaan. Ja Yhdysvaltojen presidentit ja muutama kruununpäätös ja näitä samantyyppisiä lausuntoja. Ja sillähän on tietysti sitten se jälkihistoriansa, että kun Yhdysvallat on aina ollut vähän puritaaninen maa, niin siellä kokaviiniä ensin hyvinkin paljon tuotiin, mutta sitten kun tuli tällaisia vapaaehtoisia kieltolakeja, sillä ihan 1800-luvun lopussa siis ei tämä suuri kieltolaki, vaan tällaisia paikkakuntakohtaisia kieltolakeja, niin kun siellä sitten oli ruvettu valmistaneet kokaviiniä, niin niiden tilalle kehitettiin erilaisia koka-yrttijuomia, joista tietenkin kuuluisin on Coca-Cola, jossa alun perin oli reippaasti mukana kokaiinia, siis ei puhdistettuna, mutta kokapensaan lehtikuhteen kautta, ja tämähän on yhä edelleen juoma, jonka resepti on säädännyt ennallaan. Tosin heille, kun kaikki sääntää tulee virvoitusilma automaatteille, niin siinä on toki käynnissä pieni asia, että sitä nykyään poistetaan se kokaiini ja annetaan Amerikan lääketeollisuuden käyttöön, tai ehkä myydään sinne lääketeollisuuden käyttöön, eli se on yhä edelleen makuaantumassa se kokapensaan lehti, mutta ei enää itse vaikuttaa ainoastaan, ei sieltä löydy. No, mitä on sitten tapahtunut tässä 1800-luvun lopultakin tähän päivään, että nyt ei käydä Sivasta hakemassa palaa oppiumia tai hasista? Joo, se on oikeastaan sillä lailla, tosiaan mä vastaan sun kysymyksiinkin ennen pitkään tässä, mutta sillä lailla jännä juttu, että en malta olla jakamatta sitä tietoa, että yritys tuoreesti toiseksi viimeisessä Suomen kuvalehdessä, viime viikon Suomen kuvalehdessä, muistaakseni sieltä, niin osui silmiini, niin huomautus, että alkoholi aiheuttaa vuodessa 4000 välillistä tai välitöntä kuolemaa. Ja alkoholia me voidaankin päästä hakemassa sieltä Sivasta ihan, ja kassa kysyy enintään niin kuin, tarpeeksi nuoren näköistä ihmistä, että sitä paperiakin voisi antaa. Mutta jos mä nyt kassikilkkuen Sivasta poistun, niin kukaan ei pidä sitä hirveän kamalana, mutta samalla missä on ainetta mukaan, joka aiheuttaa 4000 kuolemantapausta vuodessa. Eli sikäli se ajatus oppimin hakemisesta
kipaisimista sivaa, niin ei ole ihan niin outo kuin mitä ajatellaan. Mutta se, mikä tapahtui, niin oli vähän sen kaksivaiheinen prosessi, että se, minkä takia huumeita ruvettiin kontrolloimaan, niin ei oikeastaan johtunut mistään huumeiden tällaisesta ongelmakäytön kasvamisesta. Että esimerkiksi Englannista jälleen kerran meillä on hyviä tilastoja ja me nähdään, että koko 1800-luvun aikana oppinut käyttömäärät pysyvät vakiolla noin päälukua kohdalla. Niin ihan sellaista, ihan hiuksen hienoa pientä nousua, mutta ei mitään oleellista. Kokonaismäärä tietysti kasvaa, kun väkiluku kasvaa. Sitä, jos katsoo väärää tilastoa, niin voi saada väärän kuvan, mutta sitten kun suhteuttaa sen siihen väkilukuun kohdalla, niin se kasvaa. Eli varsinaisesti huumeiden aiheuttamat ongelmat ei mitenkään erityisesti kasvaneet, vaikka huumeiden vapaasti saatavilla. Mutta se, mikä muuttui, oli se, että yhteiskunta rupesi ajattelemaan asioita toisella tavalla. Ja tämä liittyy sellaiseen yleiseen prosessiin, nimittäin 1800-luvun lopussa, tai oikeastaan puolivälistä alkaen, yhteiskunta rupesi erikoistumaan. Tuli tällainen spesialisaatioprosessi. Tarkoittaa sitä, että siinä, missä ennen oli eletty aika lailla niin, että kotona leivottiin leipä ja sairaat hoidettiin kotona, ja ylipäänsä kaikkea se tehtiin niin kuin, ikään kuin joka talossa tehtiin vähän sitä kaikkea. Niin yhteiskunta rupesi kehittämään tällaisia erityisammatteja, jotka sitten rupesivat ottaa sen oman ammattialansa ikään kuin omaksiin sekä oikeudeksi että velvollisuudeksi. Syntyi erilaisia ihan tällaisia ammatteja. Kunnat rupesi vahvistumaan, että syntyi ajatus siitä, että meillä vain tietyllä ihmisellä on oikeus tehdä tiettyjä asioita. Ja yksi tällainen ammattikunta tai pari ammattikuntaa, jotka syntyivät liittyen sitten huumeiden historiaan, nimittäin lääkärit ja apteekkarit, rupesi silloin nimenomaan tällaisena spesialisoituna ammattikuntana syntymään. Ja he rupesivat vaatimaan sitä, että kun tämä on heidän ammattiinsa liittyvä erityisasia, niin he haluavat kontrolloida tätä kauppaa. Ja he olivat nimenomaan hyvin aktiivisia vaatimaan näitä ensimmäistä kontrollilainsäädäntöä, joka ei siis tehnyt huumeita laittomiksi, vaan rajoitti niiden myynnän sinne niin kuin, ammattilaisten haltuun. Tähän liittyy sitten myöskin yhteiskunnan moraalinen kehitys. Eli kaikki tuntee termin viktorianinen aika, ja nyt unohtakaa kauniisti se, mitä sanoo Victorian itsensä hasiksen käytöstä, se ei nyt liity tähän. Mutta viktorianisena aikana yleensä lähdettiin sitten ikään kuin monella tavalla tällaisiin raittiuskampanjoihin. Valtaosa kampanjoista kohdistuu alkoholia vastaan, ja niin kuin tiedämme, niin ne kampanjat ei sitten koskaan pitkän päälle johtaneet mihinkään. Mutta sitten myöskin muut nautintoaineet joutuivat mukaan tähän, sanotaan tällaiseen raittiuskampanjoihin. Kahvia vastaan kampanjoitiin, tupakkaa vastaan kampanjoitiin, mikä ei nyt pitkän päälle johtaneet mihinkään. Mutta sitten huumeiden vastainen kampanja ikään kuin sai kaikupohjaa myöskin tästä spesialisaatioprosessista, ja yhdessä nämä rupesivat muuttamaan mielikuvaa siitä, että mitä huumeet ovat ja miten niihin pitää yhteiskunnassa suhtautua. Ja tällä tavalla huumeet siirtyi ikään kuin sillä tavalla epäilyksen alaiseksi aineeksi, niitä ruvettiin kontrolloimaan, rajoittamaan ja vaatimaan myöskin lisää toimintaa. Ja sitten se prosessin toinen vaihe oli se, että varsinkin ensimmäisen maailmansodan jälkeen ruvettiin sitten vaatimaan tiukempaa lainsäädäntöä, enemmänkin myös kriminalisointia. Ja tähän vaikutti varmasti jälleen kerran kaksi tekijää. Niin huomaat, mutta ei tarvitse kysyä silloin tälle yhden jäsenkin, voit aina torvata, niin kun aina puolet kysymys. Mutta siinä vaikutti tosiaan niin kuin muutkin tekijät kuin tämä tällainen asennemuutos. Nimittäin toinen oli se, että huumeet voi vahvistua. Eli 1800-luvun loppupuolelta alkaa lääkekemia oli erittäin vahvasti kehittyvä ala. Löydettiin uusia lääkkeitä, ja osa näistä uusista löydetyistä lääkkeistä oli lääkkeistöllistä vaikutuksiltaan huumaa. Aika suurikin osa, koska tietysti oltiin erittäin kiinnostuneita kivun lievityksestä. Eli jos ajattelee, että tilanne, että joskus 1700-luvulla niin peruskivun lievitys oli se, että juotiin pullo viinaa ja selkeä lääkkeitti veitsi sen myös viipaloimaan ihmistä jostain maksantain munuaisten kohdalta, ja se ei ollut kivaa. Mutta myöskin toki muihin käyttöön, että lääkkeitä kehitettiin. Ja osa niistä oli sitten semmoisia, että ne yleistyivät sitten myöskin, kun niiden myynti oli täysin vapaata, niin ne yleistyivät sitten myöskin vapailla markkinoilla, niiden viihdekäyttöominaisuudet keksittiin. Eli toisin sanottuna markkinoille tuli kovempia aineita. Ja siihen liittyy ehkä myöskin tavallaan sitten se, että tämä suonen sisäinen injektioruisku kehitettiin. Ensin kokeiltiin pienellä skalpeililla, tehtiin pieni piilto ihoon, ja sitten sinne laitettiin sellaista pienellä metallilastalla, tipattiin sitten semmoista kokaiinista haavaista, laitettiin lasta päälle. Se oli jo paljon tehokkaampi tapa nauttia sitä, että se oli välittömämpi, mutta ennen kaikkea sitä suonen sisäinen injektio aiheutti sen, että
huumeet vahvistuu ja sitten niiden nauttimisprosessista tuli semmoinen salaman nopea. Ja nämä yhdessä tietenkin muutti sitä tilannetta, sieltä tuli huumeista tuli paljon vaarallisempi. Eli jos ajattelee, että jotain kokapensaa lehtiä, niin siinä saa mussuttaa kulhollisia jos toisin ennen kuin siitä tulee hirveän suurista vaikutuksista. Mutta sitten kokainin ihonalainen ruiskuttaminen, se on sitten välitön vaikutus vaikkakaan, sitten ei enää nykyään näin auta. Tuli tässä mieleen, että olipa hyvä, että ei tehdä radiohaastattelua, kun mähän olen täällä Seinäjoen Ylen toimituksessa töissä, nyt tosin perhevapaalla, niin usein tuottajalta saa aikaa semmoisen 5-7 minuutin haastattelun tekemiseen, niin mä en tiedä, mitä mä olisin tuon vastauksen kanssa tehnyt. Se on varmaan 10 minuuttia, sitä olisi varmaan pitänyt leikata jotenkin, mutta täällä sana on vapaa. Joskus on kiva näinkin. Hypätään siihen viimeiseen kysymykseen. Tuossa kirjassa itse koin semmoisen aha-elämyksen. Kuinka monelle on tuttu Liisan seikkailut Ihmemaassa? Joo, on. Niin, huumekirjallisuutta jaetaan nykyään lasten käsin. Niin. Mä pidin sitä jo pienestä lähtien outona. En oikein pitänyt siitä, että omituinen tarina. Alun perin luin tuosta kirjasta, että sekin huumepöllyissä kirjoitettiin, mutta sitten kun mä etin sitä kohtaa uudestaan, niin sehän ei pitänyt paikkaansa. Mutta kerropa nyt tämä tarina. Joo, siis Ihmemaassa sitä ei olekaan kirjoitettu huumepöllyssä, mutta se on jännä, että jos muistatte, niin Liisahan siinä Ihmemaassa, hän Ihmemaan kirjassa, niin hän näveltää sienen. Toiselta reunalta tuntee kasvavansa ja sitten kutistuu toiselta reunalta näveltäessä ja on näitä koon muutoksia. Siellä on myöskin kaikenlaisia Liisaa näkee hyvin omalaatuisia asioita nakereltuaan tätä sientä. Siellä on kiireisiä jäniksiä, että taskunaurista katsovat aikaa, kun minäkin tässä mulla on taskunaurista, niin vaikka en kiireinen jänis olekaan. Ja muutenkin Liisa näkee kaikenlaista tällaista jännää. Nyt se, mitä Liisa näkee, niin vastaa aika lailla sitä kirjallisuuden erilaisia huumekuvauksia. Esimerkiksi tuon aikaisessa kirjallisuudessa hasiskuvauksia on kuvattu hyvin samalla tavalla kuin mitä Liisa näissä seikkailuissa näkee. Ja sitten oikeastaan se kaikkein mielenkiintoisin seikka on se, että Bodleian Libraryssa Oxfordissa on kappale Mordecai Smithin kirjaa The Seven Sisters of Sleep, josta ainoastaan tietyt sivut on kynäveitsellä avattu. Eli tiedoksi nuoremmalle sukupolvelle ennen kirjaa ei avattu valmiiksi, niin että itse lukijan avattu. Sieltä on avattu nimenomaan kohta, joka kertoo Kamchat tänne Niemimaan sienten käytöstä, jossa on myös kuvauksia sitten, että mistä psykedeellisistä harhoista, mitä sienten syömisen yhteydessä tulee. Me tiedämme, että Lewis Carroll kävi Bodleian Libraryssa juuri tuohon aikaan lukemassa. Ja hänen kirjassa, silloin kun hän kirjoitti sitä kirjaa, ja hänen kirjassaan on juuri samanlaisia kuvauksia kuin siinä nimenomaisen kirjaston kappaleessa, josta vain sienikohtaukset on leikattu auki. Ei se mikään sitova todistus ole, mutta aika vahvasti näyttää siltä, että hän sai näitä ajatuksia tästä Liisa Ihmemaan kirjansa varten, tästä The Seven Sisters of Sleep-kirjasto, jossa on ihan jännittävä kuvaus sienten syömisestä. Myöskin hieman etovasta, mä en rupea kertomaan kaikkia yksityiskohtia. Voi vaan sanoa noin vihjeenä, että kärpäsienet vaikuttavat ainesosat tislautuvat ihmisen läpi, ja Kamchatkan Niemimaan ihmisillä on vähän epämääräisiä tapoja nauttia se omaa kärpäsienensä. Lukekaa kirjasta, mä kerron sen jutun.